Maurille hauki. Hyvää ja murissa. No niin. Se on sitä pötyä sille, vaan nappaapa vaihto pois. On melkoinen hauki. Mitäs haatukka sitten on? Mä oon tehnyt kunnollista syöksyä vielä yhtä. Tällä kyllä on voimaa. Hauillahan voi paskaa. Tässä on huono kela. Varohan sen jarrun kanssa, aika äkäinen. Niin, noita on huono. Eikö sillä ole hyvä säätää koko ajan sitä jarrua sitä samalla kuin kelaa? No nehän vaihtaa vähän. Nyt kun se pysyy suoraan. Oi herranen aika. Mä rupesin kiihdyttelemään. Haavi lähtee siitä. Auto se on. No niin, jotain vaihtoista. 3 kiloinen rauta. Ei punnita vielä. Tämä punnitaankin digivaakalla eikä sitä Maurin ruotsin. Vai Filipillä kun joutaa. Taustalla vielä yrittää, kun tehdään rastaa. Eikö käytät sitä lipaaretta, jos harrua on puhua vähemmälle ja lisää? Vaihto päälle, kala menee johtaa. Vaihe pois päältä. Sano, että me ei tehoa yhtään tämä. Eikö sinä pyörität väärästä paikasta? Eikö tässä? Nyt pitää pyörittää. Eikö tuosta jarrua pois ja lisää? Ei se sillä olla. On. Sehän on keskellä vain se rulla, kuinka herkästi se pyörii. Tämä on laskua vasta. Ei ole, kato, siinä lukeekin strike, eli jarru. Less ja more. Sehän tarkoittaa riitaa, strike. Vaihe päälle, kala menee ohi. Pääsetään vähän kauemmas. Joka vuotta on hyvä ja... Niin perhomiehet. Tämä nyt alkaa olemaan melko selvää kamaa. Jääpä tuohon seisomaan. Meidänkö näin tulla? Minä tietysti. Maurille annappa se Maurille. Minä teen tästä ikimuistoisen vilimi. Aske kun niitä.
pitää kolauttaa ottaa ennen. Siitä joutui se pappi ottaa. Hertzin kyykeli, tuohon on iso. Se on siitä. No niin Erkki, punnitus ja sitten kala takaisin, niinkö se menee? Catch and release. Tämähän vapaa heitetään. Tällä, tai vapaa on Et se osaa sitä käyttää. Kokeilepa nyt sitä jarrua, miten sitä käytetään. Sitä vain väännät sitä kampia eteenpäin, niin sieltä tulee lisää jarrua. Jarruhan on hyvä säätää, mutta sitten ei toimi tuo veini yhtään. Paljon tuo painaa? Tuo on 3,5-4 kiloa. Joo, on siinä. Minun veikkaus. Saattaa enemmänkin, kun on niin lihava. Saa näin iso kala. Se on varmaan tuolla alla. Jossain. Melkoinen. Kun lohi vapaa, anne syliin. Sitä leimän pois. No ei tämä tähän karkaa. Siinä 4 kiloa. Tehdäänkö koepunnitus ensin sillä minuutilla? Tai riittääkö siinä kilot?